Tie 3. Lempäällä öljyä turvetta tiellä. Tie voi olla liukas. Se oli toi liikennetiedot. Suljin radion juuri. Tässä on, niin kuin kuvasta näkyy, tämmönen 8-heppainen Vorstroke-haide. Elikkä Yamaha-kopio. Ja potilas ei toimi. Raskas kiskoo narusta. Tiedätte sen jutun, sen vedän narusta ja nauti kesästä ja sillain. Se on, juu, tiedätte, se on semmonen mainos oli joskus. En mene siihen sen syvemmälle. Minä otin tulpat pois siitä, kun koitin vetää sitä, mutta kaatuu tässä pukissa, lähtee mukaan. Otetaan näistä pienet lähikuvat, niin sen näköiset tulpit. Ne on vähän niinku vettä ja siinä olisi vähän niinku öljyäkin mun mielestä ja ei ole nyt ihan kunnossa. Että en tiedä mitä siinä nyt on. Kun ei lähtee puhaltamalla edes sieltä, niin siinä on nyt vähän jotain vikaa. Tässä odotellaan keliä, kun se paranee. Ne sääennustajat sanoo, että aamusta vähän myrskyä. Nyt on siis sunnuntai aamu. Ja ei taida toikan mennä. Menis, sai sieltä se klimpin pois välistä. Niin tuosta autosta reissupakista siihen uudet tulpat. Jestas! Siellä oli tämmöistä bensaa ja vettä tuo. Miten täällä näin paljon tätä? Voi että. Aika jännä. No. Me katsotaan nyt tämä, että mikäs tätä vaivaa. Ja tää on varmaan ihan sama kuin se meniköhän nää jammulla nyt sitten niin, että tästä sarjasta oli se 15, niin oli isoin. Kyllä varmaan. Elikä. Joo. En nyt mene vannoon, kun en taas muista kuinka nämä meni missäkin kohtaa, mutta kyllä tästä enemmän saa kuin 8 heppaa. Tää on 2-pyttyinen kone, niin voidaan tarkistaa tän kaikki parametrit. No mikki meinaa pysyä, kun on tämmönen hieno villatakki. Se on vähän viileä, ei kylmää, mutta vähän viileä. Täällä haisee, tuoksuu terva. Se tarvitsisi saada nyt kuivaksi, kuulkaas. Tarvii sitä, pytty kerralla nyt pistää vähän siihen jotain eteen, että saadaan ne vähän paineita. Tähän saisi starttimoottorinkin. Mihinkään noin menee silloin noin sähkövehkeet, en muista. Ne vaihdetaan eri paikkaan. Joo, se olisi kyllä kätevä. Kai ne siihen jotenkin tulee sitten kylkeen. Minä nyt ensimmäisenä koitan saada sieltä niin kuin ton H2O pois tuolta pytyistä ja sit katsotaan se käymään ja mikähän tästä vaivaa, miksi siellä on vettä, mitä muuta siinä on, en tiedä. Katsotaan, tutkitaan. Tätä on koitettu kai laittaa ja tehdä kaikkea, mutta tää vaan kiukkuu aina. Selvitellään. Ja se viimeksi kun laittelin sitä starttimoottoria siihen evikkaan, niin joo, hiilet meni väärinpäin. Kyllä mä sen huomasin. Ne nyt ei ole enää siellä väärinpäin, mutta se välillä kun kuvaillaan tossa ja on 16 asiaa päässä, niin selittää, tekee jotain ja sitten myöhemmin huomaa, että niin, että teinpä sittenkin just päinvastoin, kun ei aina pysy ajatus mukana. Pahoittelut siitä, kun siellä pari se huomasi. Hyvä, että olette tarkkana. Joo. This way up. Sillain se kuuluu olla.
se puoli ylöspäin. Minä nyt ensin kiskon sen kuivaksi ja öljy on ihan kirkasta. Tulee kirkasta ja haisee pahalle. Mikä se on? Joo, mä jatkan tutkimuksia, niin pistetään kamerat seis vähäksi aikaa. Nonni, vessade meinaa tulla. Mulla on täällä samalla tässä väännän evästä. Ette näe tänne, mutta tehdään tää tässä välissä. No eikö se nyt pysy tuo ritilä tuo? Ei varmaan, otetaan se sieltä pois. No. Täällä on kapea rillissä nyt ja pekonia ja kaikenlaista. Kapen makkaraa. Aihisen siis. Katsotaan minkälaista on, mä kerron sitten. Noin. Rupesin aukoon tätä. Niin täältä löytyi ensinnäkin täältä käynnistin härvelistä löytyi tämmönen jousenpätkä täältä seasta. Sitten kun ihmettelin, että kun tämä on vähän kankea pyörimään, siis moottorihan on sehän on raskas vedellä käymään, jos ei siellä tapahdu yhtään sytytystä tuolla. Vaikka se ei lähde tavallaan käymään, niin siihen ne kaasut kumminkin siellä, bensakaasut, niin ne vähän auttaa sitä asiaa. Et se ei ole ihan semmonen, että sit kun se on kunnossa, niin sen takiahan se lähtee hienosti käymään, kun se siellä syttyy ne pienekin höyryt tavallaan, niin se vähän keventää sitä käynnistystä. En tiedä pääsittekö nyt jyvälle mitä tarkoitan, mutta toivottavasti. Niin täältä löytyi myös tämmöisiä jousenpätkiä nyt täältä vauhtipyörän sisältä. Ja tämä on ilmeisesti nyt semmonen vehje, kun tässä on ollut varmaan, että kun on vaihde päällä, niin tää ei lähde käymään. No, sitä mekanismia tässä nyt ei enää ole. Irrotin vauhtipyörän siitä ja katsoin, että jako on kohdallaan. Se on kohdallaan. Mutta tämä on tuhottoman kankea pyöriin. Mun tarvii nyt vielä koittaa nyt putsata noita sylintereitä, kuivata. Katsotaan. Tästä tulee nyt vähän tämmönen. Tähän ei haaskata ihan kauheasti aikaa ja tupakkia. Mutta jos pienellä selviäisi mikä siinä on, niin laitetaan kuntoon. Muuten sitten nostetaan kädet pystyyn, jos rupeaa meneen turhan paljon aikaa ja J&E. Mä kääntelen samalla tässä makkaroita. Tää on tämmönen sunnuntai-video. Tällä otetaan rennosti ja pitää välillä vähän ottaa rennommin. Ruvetkaa tekin rillaa, vaikka onkin vähän tänne keli, niin ei se haittaa. Tää on ihan kiva. Täällä tosiaan rantsusaunaa mökkiä tervaillaan. Aika hyvät on tuoksut. Voi joskus vähän vilauttaa mitä täällä puuhaillaan ja tätä mestaakin, mutta katsotaan sitä sitten joskus. Ehkä. Tervattu hirsi, niin onhan se nyt nätimpi kuin joku vedetty jollain Pinoteksilla. Ja kestää. Kestää isältä pojalle, sanotaan sillain mainoksessakin. Pinotexin mainos. Joo. Iski Hidealla. Tää olikin Hidea eikä Haiden, mikä mä sanoin. Syy selvis. Öljyt ovat käytin tämän värisiä. En tiedä näkyykö kuvassa, toivottavasti. Öljy oli kirkasta joo kun pistin käymään, mutta ehkä se oli laskenut sinne johonkin pohjalle. Se möniä mitä siellä oli, en tiedä. Mutta kun pisti käymään tuossa läpillä, niin ei mennänyt millään lähteä vesi kiertään. Kävi vähän aikaa jotenkin. Sitten kun sai veden kiertää, niin ei sitten ja sammuu. Ja
Ja sitten tulppa on aivan valkoinen. Ja tuossa näkyy ihan uudet tulpat, niin tuossa näkyy oikein toinen raja, että on sitten ollut kuumana. Elikkä vesi menee pesään, se selittää sen ne vesihelmet tuo koneen sisällä, että kun niitä vaan oli siellä ja oli. Ja kun se oli vähän semmonen, että se olisiko vähän nestepuristusta, en tiedä, ei sitä nyt niin paljon siellä mun mielestä ollut. Mutta joka tapauksessa ei nyt oikein vörkki. Kansi pois. Kansi, pahvi, katsotaan. Se, eikä sen enempää sitten tästä koneesta. Jos jotain muuta on, niin se on sitten, en tiedä. Ei varmaankaan laiteta. Mutta niin. Se on nyt semmonen hänen kohtalonsa. Pistetään sinne nyt toi tulppa paikalleen, niin ei me oravat sinne, kun se lyödään tosta nyt hetkeksi sivuun. Niin. Tämmönen juttu oli tämä nyt. No eihän se nyt sinne ton hatun avaajan kanssa mene. Siinä on nyt käynyt jotain, en tiedä mitä on käynyt. Onko käynyt sitten joskus kuumana mutta ei se nyt ainakaan toimi. Kaasarin säätö ei, ryypy joutuu pistämään päälle, kun se rupeaa lämpiään, että se käy edes jotenkin. Menee niin sekaisin. Mutta joo. Tampereella rupesi kirkastua. Tuulee viekin aika raikkaasti tuo lounaassa. Siellähän se aika usein kesäisin on. Länsi-lounas. Ei kun luode. Luoteessa ja länne sievälillä, anteeksi. Juu. Niin Tässä nyt meni kaikki vihkoon taas. Lipperiin tuli vääriä osia, en ole kattonut, kai se vesipumppukin on väärä. Ja no ei tässä, tää nyt oli vianetsintää, sieltä löytynyt todennäköinen vika, kun ei pelaa kunnolla, niin pahvi mennyt tai jotain muuta. Tämmöisestähän menee äkkiä, jos se käy vähän kuumana, niin kansi pahvia se rupeaa vuotaa. Niin sehän ei ole vaikea tästä kansi irrottaa, mutta kumminkin. Joo. Siellä on kohta 15 000 tilaajaa täynnä. Oikein mielenkiintoista. Ja se toinen vesikone, siitä ei ole nyt vielä tietoa. Se on tietoa, että siellä menee edelleen ajossa vedet sekaisin ja öljyt. Ei mennyt, kun sitä käyttelin siinä, niin ei mennyt, mutta sitten kun sillä lähdettiin ajaa, niin meni. Ja tunnin aikana, kun sillä ajettiin, niin tunnissa niin noin desi tuli lisääntyi arviolta. Ei mikään hullu määrä, mutta siis aivan mysteerivehje. En tiedä. Mutta siitä sitten kans joskus lisää, kun löytäisi siihen nyt osia vaan, että voitaisiin sitä testailla. Mutta ruuttakoneen kansia, kun ei niitä ole joka oksalla, niin kaasarikoneiden kansia löytyykin. Siis puhun Yamaha 50. Joo. Tosiaan tilatkaa kanavaa ja peukuttakaa ja pistäkää kommenttia ja kaikkia, niin tosta saa tilata, ei maksa mitään ja tuolta katsella jotain muuta. Ciao!